Tervetuloa mun asuntoon. Onko se siisti? No niin, ei oo siisti. Jos mä olisin ehtinyt historiassa eilen, esimerkiksi eilen, siivota. Mä olisin siivonnut ennen kuin sä tulit. Nyt sä näet, mun asunto on sekaisin, tosi sekaisin. Mä en ehtinyt siivota. En siivonnut. En siivonnut historiassa ja nyt sä olet mun asunnossa ja se on sekaisin. Mutta jos mä olisin ehtinyt, jos mulla olisi ollut aikaa, mä olisin siivonnut asunnon. Ja en häpeäisi, kun sinä tulet nyt. Nyt sinä katsot minun asuntoa ja se on sekaisin. Minä en siivonnut. Tässä on mun kotitehtävät. Mä en tehnyt niitä. Mä en osannut tehdä niitä. Oli vaikea tehtävä. En myös jumpannut. Mä en osannut tehdä. Historiassa en tehnyt kotitehtäviä. Ja nyt ei ole. Mutta jos mä olisin osannut, jos mä olisin ollut viisas, jos mä olisin osannut, totta kai mä olisin tehnyt tämän ja tämän treenin. Mutta en tehnyt, en osannut. No, katon nyt. Sä et muistanut kertoa mulle, että sä rakastat mua. Mä en mennyt sun kanssa naimisiin. Et puhunut minulle. En tiennyt, että sä rakastat. En tiennyt. Et kertonut. Nyt me emme ole naimisissa. Mutta jos mä olisin tiennyt, että sä rakastat mua, totta kai mä olisin mennyt sun kanssa naimisiin. Mutta sä et kertonut, et puhunut, et informoinut mua. Mä olen aika usein myöhässä. Olen myöhässä. Mutta se johtuu siitä, että mulla on dementia. Mä en muista asioita. Jos mä olisin muistanut, mä olisin tullut ajoissa. Mutta ei, en muista. En muista, en tule. Siis mä olen myöhässä.
En ole ajoissa. Anteeksi. Mä olen tosi huono laulaja. Laulan huonosti. Onneksi, koska kun mä en laulanut, sun korvat on ok. Jos mä olisin laulanut, en nyt kokeile. Jos mä olisin laulanut historiassa, jos mä olisin laulanut, sä olisit varmasti pyörtynyt. Sä olisit pyörtynyt, koska mä olen tosi huono laulaja. Onneksi mä en laulanut, niin sun korvat ovat nyt ok.